Peppe, terve! Eli tällaista nuoren metsähoitoa, energiapuukorjuuta nyt lähinnä tälleen vähän niinku isäntälinjalla, ja täällä on ihan hyvä kuusialikasvus, mutta sitten on kanssa tämmösiä vähän se isompia koivuja, että oikein on kakshaarainen ja lenkoja. Siinä on hyvä kuusi, kaksi kuusta tulos sitten salle, niin kaadetaan pois se siitä ja sehän on nyt vähän joka suuntaan vinossa ja kaikkea, mutta tuosta ja tuohon väliin kun se menis, mutta en tiedä. On vähän aikaa kun on isompia puita kaadellut ja ei ole mitään apuvälineitä mukana, mutta eipä siinä. Katotaan, jos se vaikka tulisi siihen. Hirveellä tuurilla. Tuurilla ja taidolla. Ja tunteella. Tuleeko se tänne asti? No, olihan se tommonen. Kyllähän se oikeeseen reikään tuli, mutta tää kyllä ensi kerralla ottaa vähän kiiloja ja ehkä kaatovänkäriä mukaan. Ei muuta kuin pätkiks ja pino. Tehdään 3 metriä tästä eka, jos tekit polttopuukki, niin jaksaa sitten nostella niin. Melkein vois metrisik noin teemme. Ei mikä tuo, se on 2. Tulee vielä polttopuut. Mä tykkään aina tasata päät, vaikka tossakin kun tekee energiapuuta, niin mä tasaan siinäkin jostakin. Kaikkihan nää periaatteessa on energiapuuta, kun tekee polttoa. No. Mene. Nyt taas. En tiedä mikä se on se mitta, mutta minä oon tehnyt 4-metrisekin näin. Oh,
On se vähän rumaa. Ehkä sitä vähän tekee ylilaa.